tervetuloa taas uudelle videolle. Tällä kertaa kohteena on Exmouth ja Cape Range National Park, eli mikä kansallispuisto. Me ollaan tällä hetkellä jonkun 50 kilsan päässä tuolta Exmouthin kaupungista, tai siis pikkukylästä. Jäätiin tähän viimeiselle tällaiselle ilmaiselle parkkialueelle yöksi. Kohta lähdetään seikkailemaan ja toivottavasti päästään tänään beachille. Tää Exmouthin kylä ei itsessään ole kovin vakuuttava. Suurin nähtävyys taitaa olla toi rapu tuolla takana. Mutta kohta lähdetään kansallispuistoon, joten siellä varmaan vähän hehkemmät maisemat. Tässä on Exmouthin kyläbiitsi. Tultiin tänne pienelle uintibreikille ja lounastauolle ennen kuin lähdetään ajelemaan tonne puistoon päin. Meillä on lounasbreikki täällä, tehdään vähän burgereita beachillä. Flamingokin pääsi ensi uinnille ja vihdoin. Mä olin innoissani, että mä sain vihdoin tämän flamingon. Mä oon halunnut semmosen varmaan viimeiset 6 kuukautta ja nyt mä viimein ostin sen muutama päivä sitten. Ja tänään päästiin eka kertaa beachille, joten nyt on flamingo. Kansallispuistossa ollaan. Tän nimi on siis Cape Range. Ja täällä on oikeastaan beachejä. Ois täällä jotain kävelylenkkejäkin, mutta mä vähän luulen, että kaikkien noiden Karjinin kävelyiden jälkeen meitä kiinnostaa enemmän nämä beachit. Ja meillä on meidän flamingo-kaveri täällä. Täällä pääsee snorklaamaan suoraan beachiltä. Joten se on varmaan näiden parin päivän tarkoitus. Me leiriydyttiin viime yön täällä kansallispuiston ihan päädyssä. Tai oikeastaan tää ei oo pääty. Tästä pääsis vielä alemmas, mutta sit pitäis ylittää tommonen joki ja mennä jotain tosi surkeita teitä vissiin rantsua pitkin eteenpäin. Niin jätetään se väliin. Mennään suosiolla tuolta yläkautta takaisinkin ja pysähellään kaikilla rannoilla matkalla. No tässä True aamuvirkkuna on jo 6 jälkeen aamukävelyllä. Muut jäi vielä nukkumaan, koska on niin aamuvirkku-ihminen, kuten kaikki tietää. Ei vaan, tää leirielämä kyllä sekoittanut rytmit ihan täysin. Aika siistiä kyllä, kun herää joskus 5-6 aikaa aika automaattisesti. Yksi kengurukaverikin löytyi jo näin aamusta. Tää on kyllä oikeastaan tosi kiva olla vähän yksin kävelyllä. Tälleen kun on 3 viikkoa reissannut, niin oma aika alkaa tulla ihan tarpeeseen. Tosi hyvin kyllä tultu toimeen noiden matkakumppaneiden kanssa. Kun miettii, että ihan randomilla Facebookista löytänyt ihmiset, niin oikein hyvin on sujunut. Mä oon kuullut kauhutarinoita monilta muilta reissaajilta, kuinka porukka on jakautunut kahtia ja muuta kesken matkaa, kun on ollut ihan sukset ristissä. Mut kyllä oma aika alkaa olla ihan semmonen kiva juttu. Päivän workout tehty. Meidän flamingo karkas. Me yritettiin ensin uida Vincentin kanssa sen perässä, mutta ei siitä tullut mitään. Tää tuuli oli ihan sairaan kova. Ja luovutettiin jossain vaiheessa, mutta sitten onneksi tää on tämmönen niinku vei, niin se jäikin tonne vastarannalle vähän niinku. Niin käytiin äsken sitä ilmankaan juoksemassa siellä hakemassa flamingo kotiin. Vieläkin hengästyttää. Tarpeeksi urheilua tälle päivälle. Tää oli Turquoise Bay. Pidettiin täällä vähän lounasbreikkiä ja snorklailtiin. Mä oin ihan sika pitkää kilpikonnan kanssa tuolla vedessä. Se oli niin söpöä, se välillä tuli siihen pintaan silleen. Tosi sulate.
Tää riutta, missä me snorklailtiin, on Ningaloo Reef, ja monet sanoivat, että se on jopa parempi kuin itärannikon Great Barrier Reef. Mut mun on valitettavasti aika vaikea antaa mitään tyhjentävää arviota tästä, koska siellä Suurella Valliriutalla mä oon ollut niin ulomilla riutoilla snorklailee ja jopa kokeillut sukeltamista, mikä oli ihan sairaan siistiä. Mut sit täällä West Coastilla mä oon snorklaillut vaan tuosta rannasta, mikä on kyllä ihan makeeta, mut ei siellä ihan niin paljon kaikkia erilaisia kaloja ja koralleja ollut. Toisaalta täällä Ningaloo Reefillä mulla on tullut vastaan enemmän kilppareita ja niiden perässä on aina ihana uiskennella, joten vaikea sanoa kumpi on sitten oikeasti parempi. Tosi monet tulee tänne Ningaloolle myös sen takia, että täällä on valashaita ja täällä järkätään tosi paljon erilaisia retkiä, millä niitä voi lähteä kattelemaan, mutta meidän aikana ei tainnut olla niiden kausi, koska me ei edes ajateltu lähtöämme semmoselle. Täältä pitäisi löytyä myös merilehmiä ja vaikka mitä muita otuksia, eli varmasti jos olisi niiden valashaiden aikaa, niin semmoinen reissu voisi olla tosi makea. Illalla taas tänne termiittiparkkikselle, jäätiin tähän yöksi ja täällä oli niin hirveä tuuli, että teltta ei meinannut saada millään kasaan. Se oli siis aivan mahdoton tehtävä, mutta jotenkin se kuitenkin onnistui. Joka tapauksessa matka jatkuu nyt kohti Coral Baytä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Nähdään taas ensi videossa. Moi moi! Seuraavassa jaksossa me lähdetään etsimään Ville ja delfiinejä, jotka tulee Mankimion rantaan joka päivä. Muista tilata kanava niin et missaa seuraavaa jaksoa.